Moikka ja nyt mä teen tämmöisen videon, elikäs nyt mä esittelen nämä mun nämä slice-perheet ja hevosperheet korjaus, niin nämä joko mun yhdistämiä tai sit nämä on ihan niin kuin siellä päätetty se Horse Club, että nämä voisi olla perhe, niin aloitetaan. Elikäs tämä varsa ja tämä emä tai tämä tamma, niin ne on niitä ns. Uusia. Ja sitten tää on tää vanha, niin nää on kaikki haflingereita. Mulla ei oo tätä uusinta oria tähän perheeseen, niin mä päätin sit ottaa tän vanhan orin. Nyt mä sain hänet tänään. Mä sanon äkkiä näitten nimet, eli sän on primadonna, eli tää tamma on primadonna. Niin kuin vähän nimi kertookin. Sitten tää ori, niin se on tämä Topias. Sitten tää pieni varsa on Pimpula. Sitten täällä on arabiperhe ja siinä on ori Laku. Sitten on tamma Väinö, vaikka siis niin kun mä en tiedä pienempänä, että tää on tamma, niin mä silloin annoin sen nimeksi Väinö. Ja sitten tää varsa, niin se on kas arabi, niin se on sitten Paukku. Sitten mulla on tämä, mä en tämä muista enää rotua, se oli niin vaikea sanoa. Tähän on ainakin Trakehner ja hän kuuluisi tälle, että se on niin kuin Harsh Club on päättänyt sen sille, eli tähdelle kuuluisi, mutta mä sit päätin antaa sen tälle. Koska mulla ei ollut silloin, ne oli mun uusimpia sleissejä silloin, kun mä aloitin keräilyn ja sitten hän on sitten, sain sen jälkeenpäin. Sitten mä päätin sille, että tämä Minttu ja tämä Tähti, niin he ovat sitten perhe ja he ovat kummakin trakehnereita. Ei kun siis Hannovereja. Mä aina, siis mun mielestä, eikö tää Hannover? Joo, tää on Hannover, anteeksi korjaus, ja tääkin on Hannover mun mielestä. Tai sitten on tämä, no, siis mikä se on nyt? Trakehner. En ole ihan varma. Sitten tässä on tämmönen, että mä oon itse yhdistellyt kaikki, elikäs Susanna Trakehner, sitten on Suski, hän oli Suski, ja sitten on Susanna, ja sitten oli ja nää on hän on tämmönen, minkä on Harsh Club sitten ihan niin kuin teki toisillensa, eli hopeatoffe ja näitten rotua mä en muista. Yllätys, yllätys. Sitten on näkyn ihan mä ostin tän semmosena pakettina ja tähän sitten liittyy semmonen hoitaja. Sitten loimia talotushihna, niin mä ostin nää semmosen pakettina ja hän on sitten blondi ja hän on black ja he ovat kummatkin ylipitsän hevosia. Tää on ihan taas Harsh Club on luonut nämä ja sitten mä lisäsin tän vähän vanhemman sleissin, eli Peppi, Huvikumpu ja sitten oli tämä, oliks tää nyt Primera. Joo, hän oli Primera. Taas mä oon luonut nää ihan sitten ja hän on sitten tämä Tuisku ja hän on tämä Tinker. Tamma. Sitten hän on sitten hän on Irlannin kop rodultaan. Ja mä en sitä tiennyt vielä. Ja mä ostin nää. Ja hän on sitten Sitten on taas vaihteeksi tällainen itse toi lisäämä perhe tai lisäämä. Tai semmoinen, että mä oon itse päättynyt nää tähän, koska kaikki oli samanrotuisia. Elikkäs hopeanuoli, ja nää on siis kaikki Andalusian hevosia. Hopeanuoli, sitten on tämä Minttuliini, sitten on Helmi. Sitten on tämän jakson viimeisempiä, elikkäs Pilkku, ja he ovat kummakin Knackstrupper, toi. Ottakaas, hän on ainakin tamma, ja hän on sitten, katsotaanpas. Hänestä en tiedä, mutta kummakin Knackstrupper, hevosia, eli Pilkku ja Heart, koska hänellä on sydän tuossa.
Mutta joo, toivottavasti sä tykkäsit tästä videosta, painakaa peukut ylös ja kommentoikaa, jos te haluatte lisää tätä osaa. Ja se tulee ehkä huomenna, kun mä en tiedä yhtään tää muistista, tämä mun iPadin, niin no, se olisi moikkaa. Muistakaa tilata, meinaan perjantaina mä teen spesiaali. Koska mulla on nyt 10 tilaajaa, niin mietin, että mä voisin tehdä spesiaalin joku kirja tai 10 tuntia. No ehkä 5 tuntia, koska mä oon semmonen ikiliikkuja ja sähköjänis, että mä en pysy lainkaan paikallani. Moikka!